vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten. Meikäläisten nimi on Junloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää videoaiheena on kesävlog haastepäivä. Kesävlog 2022 haastepäivä. 12/30. Ja mun piti tarkistaa, että onko se varmasti... Joo. Joo. Huomenna taas töihin. Ensi viikonloppuna on niin mennyt tapahtumia perjantaista sunnuntaihin. Silloin on ne kuuluisat munamarkkinat. Vihdoin ja viimein munamarkkinat. Joo. Näin on. Mä en edes katu sitä, että mä lopetin noin TikTokin liveet pitämisen. Mä en katu yhtään. Mä olen nyt ollut YouTubeissa enemmän. Aktiivinen striimaaja, mitä mä olin silloin keväällä. 2022 keväällä. Mä olen nyt joka päivä striimaannut. Joo. En ole taaskaan tehnyt soittolistoja, vaikka olen pitänyt. Viimeksi mä olen eilen tehnyt ja perjantaina. Tänään en ole ollenkaan tehnyt soittolistoja tuonne YouTube-puolelle.
Mutta joo, se on moro. Ilo kanava. Hei!